Puro solisee. Se solina kuulostaa niin täydelliseltä. Tässä hetkessä kaikki pitää olla juuri näin. Äitin koe, jo aila jo tajo, elle jo ale jo te jo. Hengle ala ola eta jale nela jo, ei jade ta jo aita. Hengle ala jo, ei jade ato akana, nummala li jo painale emme akaua. Ale ta jo aita, hengle se vesi menee, mihin sillä on kiire. Se menee kohti uutta. Se menee rohkeasti kohti uutta ja tuntematonta. Tosin sillä ei ole vaihtoehtoja. Niinhän meillä ihmisilläkin pitäisi olla, että me ei harattaisi vastaan sitä elämän virtaa, vaan me hypättäisi sen mukaan ja mentäisi siinä mukana sinne, minne se elämän virta meidät vie. Ihan niin kuin tuo vesi. Ei sillä ole vaihtoehtoja, mihin se menee. Se menee sinne, mihin se on määrätty menevän. Meillä ihmisilläkin on se määrätty polku. Ja monesti ne asiat menis paljon jouhevammin ja helpommin ja kivuttomammin, jos me ei tehtäisi niitä omia suunnitelmia ja hakattaisi päätä seinään, että mä haluan tonne, mä haluan tonne, mä haluan tonne, mä haluan tonne. Vuodesta vuoteen esimerkiksi. Esimerkiksi haetaan johonkin yhteen samaan kouluun.
joskus se palkitsee, joskus se ala on se, mihin on halunnut, mutta joskus siinä käy niin, että sä kuvittelet, että sä oot sinne halunnut, ja sitten kun sä sinne pääset, niin ei se olekaan se juttu, mitä sä haluat tehdä. Kannattaa hypätä elämänvirtaan mukaan ja antaa sen viedä sut sinne, minne se on sua viemässä. Ei kannata pistää hanttiin. Elämänvirta tietää, mihin se on menossa. Vaikka me ihmiset ei sitä ymmärretä eikä tiedä. Ihanaa heinäkuun viimeistä viikkoa 2023. Mä olen ihan lomalla. Ihan lomalla. Mä olen niinku isoilla kirjaimilla LOMA lomalla. Ja ehkä siksi pitkästä aikaa tulikin tää valokielilaulu. Mä oon ollut pitkään niin kiireinen ja stressaantunut ja väsynyt, että valokielikin on hävinnyt ihan kokonaan. Mut nyt tää viikko ainakin on tämmönen. Mä en ajattele mitään muuta kuin olemista. Mä vaan olen. Yrittäkää tekin välillä ainakin vaan olla. Tekemättä yhtään mitään. Tämmöset hetket on ihan parhaita. Iloa, valoa, rauhaa ja rakkautta teille kaikille. Kiitos, kiitos, kiitos.